Hei, tervetuloa taas Private Label-videoiden pariin ja minä Tommi Pelkonen tässä koitan teille tuoda muutaman ajatuksen näin audion merkeissä tällä videolla tällä kertaa, niin niistä asioista, mitä tuossa Private Label-messuilla ja siihen liittyvässä analyysityössä niin löysin tuolta markkinoilta ja ehkä tämä päälause, mikä tälle paketille on valittu, että kaupan merkit on muuttunut kaupan brändeiksi, kuvaa paljon sitä henkeä, missä nyt mennään. Kun katsotaan tätä markkinaa, johon useista lähdemateriaaleista kokosin erilaisia ajatuksia, niin havaitaan se, että täällähän on niin kuin 3 pääkokonaisuutta. On tämä markkinayleiskehitys, sitten on kuluttajatrendit ja sitten on kaupan omat muutostrendit. Ja tässä työssä, mitä mä nyt näitä analyysejä tässä tein ja koitin koota tähän FinLabel-hankkeen niin kuin raportointiin, niin käytin tosiaan apuna myöskin moderneja menetelmiä, eli tekoälyä apuna, niin ja pakko sanoa, että aika tyytyväinen on siihen, miten se pystyy syntetisoimaan monikielistä ja moninaista materiaalia ihan hyödylliseksi luettavaksi. Mutta ainahan analyytikon vastuulla on se kertoa, mitä tässä voi tehdä. Ja toinen, missä voisin sanoa, että tekoälystä oli valtavasti apua, oli se, että kun näitä asioita koitin visualisoida, niin visualisointihan näitä kuviakin, mitä voitte tässä katsella, joitain kuvia tämän synteesisivujen sisällä, niin on tehty myöskin ChatGPT-4o-mallilla apuna käyttäen. Mutta nehän nyt ei ole se pääasia, vaan se, että saataisiin uutta ymmärrystä ja tietoa meille kaikille, jotka toimii tässä vientisektorin parissa. 2 kalvolla koitan summata, mitä paketissa on, mitä voitte tutkia tarkemmin ladata täältä FinLabelin sivuilta. Niin tosiaan meillähän on niin kuin 2 pääkulmaa tässä oikeastaan on se, että Premio ja Private Label. Ja Private Label on mielenkiintoisella tavalla muuttunut kaupan toiminnan kannalta strategiseksi operaatioksi, johon panostetaan erittäin voimakkaasti. Ja siinä erikoisalueena on tämä Premio. Ja Premio ei ole tosiaan vaan se, että ollaan siellä ylimmällä hyllyllä mustassa paketissa, vaan tarkoittaa sitä, että ollaan hyvinkin aitoja, tarinaa kertovia ja vastuullisia, paikallisia. Siis ei hintakysymystä, ei sitä alahyllyn euroshopperia tai muuta, vaan nimenomaan sitä, että mitä se kuluttaja, kun se valitsee, niin se hakee, että mistä se muodostuu se henkilökohtainen arvo, onko se terveydellisyydestä, hyvinvoinnista, mistä ikinä onkaan, niin niistä muodostuu Premio 2.0 nykypäivässä. Meillä on Suomessa tiivistettynä vielä siis paljon vahvuuksia, jotka vastaisi kivasti niihin trendeihin, mitkä täältä markkinoilta löytyy. Ja nyt kyse onkin siitä, että miten nämä ideat ja ajatukset ja osaaminen käännetään kaupalliseksi arvoksi, kaupalliseksi menestykseksi yritysmarkkinoilla, asiakkuusmarkkinoilla, ei niinkään geomarkkinoilla. Niille asiakkaille ja asiakkaiden tarpeita kuunnellen. Ja siitähän Private Labelissa on äärettömän paljon kysymys, jos näitä asioita olette yhtään seurannut, niin kysehän on siitä, että miten palvellaan paremmin. Kauppa siis on siirtymässä omien merkkien operoijasta omien brändien operoijaksi. Tämä on aika iso muutos. Että se ei ole siitä, että on vain siellä mukana, vaan itse asiassa strategisesti ohjaa sitä omaa brändiajattelua niiden private label-operaatioiden avulla. Tämä muutos on ollut pitkään kehitteillä ja pysyvä, ja nyt nähdään se, että tämähän on erityisen pysyvä. Markkinaosuudet on aika rajuja, 40%, 50% paikkeilla. Tietenkin kategoriavaihtelu ja kaupparyhmävaihtelu on isoa, mutta ihan noin niin kuin maatasolla me nähdään isoja markkinanumeroita tämän ympärillä. Kuluttajat tykkää private labelista ja hakevat siellä siis kiinnostavia asioita, niin kuin terveydellisyyttä, vastuullisuutta, elämyksiä ja mukavuutta. Ja kauppa toimii tässä kuin teknologiafirma. He käyttää dataa, he käyttää tekoälyä ja sehän muuttaa hurjan paljon sitä, että mitä se kumppanuus sitten olisi, jos saataisiin asiakkaaksi vaikka joku sveitsiläinen iso kaupparyhmä tai muuta. Korostamme sitä, että ne on aika toimia nyt. Markkinat menee kovaa vauhtia eteenpäin ja jotta ne pääsee pitkään tähtäimen 36 kuukauden tai sellaisen aikajänteen suunnitelman mukaisesti, niin on todellakin syytä alkaa rakentamaan niitä suhteita, verkostoja ja nivoutua osaksi markkinoita mahdollisimman nopeasti. Katsotaan hetki noita markkinoita ensimmäisessä osiossa, ja tätä voitte jos lukea siitä omasta raportistanne. Että markkinathan on, kun täältä Suomesta ponnistetaan täältä pussin perältä Euroopan markkinanäkökulmasta, niin me ollaan noin 10% keskiarvoa ja edistyksen markkinoita on 25% jäljessä private labelin yleistymisessä, että jos tätä katsoo strategisesta näkökulmasta, niin tuommoinen 10 miljardin kasvukokonaisuus, joka tuolla Euroopan markkinoilla syntyi private label-operaatioista viime vuoden aikana, niin
ei sitä voi jättää huomioimatta. Ihan selvää, että voi ajatella, että omaa brändiä haluttaisiin viedä, mutta sitten kuitenkin mikä tämä PL täällä sitten oikeastaan on. Ja siihen takiahan tämä FinLabel-ohjelmakin on olemassa, että ymmärrettäisiin paremmin, että no, tämä nyt on oleellinen osa meidän vientistrategiaa, oleellinen osa meidän kansainvälistymismalleja, oleellinen osa sitä, että pystytään palvelemaan kaupparyhmää paremmin. Lisäksi muita oleellisia asioita tässä trendinäkökulmassa on se, että kuluttajat siis tykkää niistä. Ne pitää hyvää hintalaatuisuudetta todellisuutena ja arvostavat private labelin roolia heidän omassa kulutuskäyttäytymisessään. Se siis kasvaa joka markkinalla, arvo kasvaa, volyymi kasvaa ja se osuus siitä, mitä suhteessa se brändeihin on, niin sekin kasvaa. Eli brändit on vähän ahdistettu ja ne on vaikeammassa tilassa kuin ehkä aikaisemmin olivat koskaan. Mielenkiintoista se sitten ihan niin kuin, mikä se oma markkinafokus on, että miten pyrkii pääsemään käsiksi, kun numerot näyttää täältä. Raportissa on paljon ajatuksia lisää ihan taustoita näistä esillä olleista numeroista, muun muassa siitä, että kuinka PL tuo enemmän liikevaihtoa, volyymia ja kuinka se tuottaa enemmän arvoa, enemmän kuin brändi tekee sitä, ja nämä jakautuu paljon sen ympärille, mutta on ihan selvää, että ei se nyt ihan sen 50 yläpuolelle, kun Sveitsissä menee numerot, niin on se haasteellista, että jos kaupassa ei muuta olekaan enää kuin private labelia, niin eihän kuluttaja silloin enää välttämättä halua mennä siihen kauppaan, vaan hakea sitä Pepsodenttia sitten kuitenkin jostain muualta, jos brändiä hakee sieltä. Ja eihän tämä yhtenäinen markkina, että joka kategoriassa on eroja, on snackseissa, ruoassa, hyllysäilyvissä vetoa, ja sitten jossain vaikka eläinruoassa tai muussa on vähemmän vetoa tällä hetkellä. Ja on enemmän vetoa tuolla Hollannin markkinoilla tai Itävallan markkinoilla kuin on Baltian maissa tai muissa maissa tällä hetkellä. Mutta joka tapauksessa siis yleisesti suurempi kasvu tapahtuu tällä hetkellä private labelin puolella kuin tapahtuu brändien puolella. Euroopan suurin markkina Saksa. Siitä julkaistaan vuosittain tällaista kuin Handelsmarken Monitorita, tekee Nikkiä, tekee Kelle ja tekee monet muut. Tekee siis Kelle on siis lähde saksaksi, tekee Nielsen IQ, tekee tässä muun muassa tutkimus siitä, niin kun nähdään näitä numeroita, niin ihan valtavan iso osa sitä Saksan markkinan kasvua tulee tästä niin kuin private label kokonaisuudesta, mutta se on vakiintunut. Se ei enää niin kuin 5% tai 3%, vaan se on vähemmän. Ja sitten kun katsotaan vielä tarkemmin tätä, niin nähdään siis se, että kategorioittain siinä edelleen, kuten äsken mainitsin, on isoja eroja. Ja nyt jokainen, joka miettii kansainvälisyyttä, niin on tärkeää tuntea se oman kategorian ja sen oman asiakkuusmarkkinansa tilanne, että mitä siellä sitten niin kuin tapahtuu tällä hetkellä, ketkä vetää ja ketkä ei vedä, ja minkälaiset kaupparyhmät sitten oikeasti on kiinnostunut asiakkuuksista, ja minkälaiset erikoiskanavat on kiinnostuneita siitä, että me tuotaisiin Suomesta jotain uutta. Tässä kun tutkitaan tarkemmin Saksan markkinaa, että se preemio-osuus nousee enemmän kuin nousee se perusmarkkina tai se value-markkina, ja siellähän nyt ehkä se johtopäätös jokaiselle mietittävänä on se, että on syytä panostaa siihen preemioon. Ja sen päälle nähdään siis se, että tosiaan kuluttajat hakevat sitä, että mitenkäs minä saisin omiin tarpeisiin ratkaisuja. Ei suinkaan sitä, onko se PL vai brändi, vaan kuluttaja kokee PL itse asiassa monessa näkökulmassa, sehän on brändi. Se on yksi tapa kuluttaa ja elää. Omaan tarpeeseen vastaavaa. Ja jos PL vastaa paremmin kuin brändi, niin sitten ostetaan sitä PL. Ja siis on kyettävä vastaamaan siihen tarpeeseen, mikä siitä syntyy. Noin kuluttajan näkökulmasta ajateltuna, niin on ihan luonnollinen näkökulma on se, että kuluttajan mielenmaisema suosii tällä hetkellä PL-tuotteita. Oli melkoinen kriisi, oli kulutus, oli inflaatiokokonaisuus, oli korona ja nyt on tämä sotatilanne, joka on käynnissä, niin siis se, että kyllähän se vaikuttaa meidän psykologiseen mieleen. Ja sitten kauppa on pystynyt vastaamaan siihen tarpeeseen sillä, että ne tuo näitä PL-tuotteita markkinoille ja kuluttajat haluaa niitä. Onko ollut hyviä kokemuksia ja sitten se johtaa uskollisuuteen ja halukkuuteen ostaa niitä jatkossakin. Ja sehän näkyy sitten monessa tutkimuksessa. Monessa 10 tutkimuksessa tutkii kulutuskäyttäytymistä tällä hetkellä Euroopassa tai maailmassa. Luottamusta, sitä, että kuka on minulle, erityisesti nuoremmalle sukupolvelle, niin erityisesti minulle räätälöity, tehty, kiinnostava tuote. Ja jossain määrin PL nyt on se tällä hetkellä se, että siinä on jotain uutta. Se ei ole se, mitä isä tai äiti tai isoäiti tai isoisä kulutti, vaan se, että mitä
mitä itse asiassa minä nyt haluan valita itselleni. Ja siihen liittyy tämä kasvu myöskin. Eli nuorempi polvi vaihtaa brändeistä monessa kategoriassa kohti PL. Se on siis suosittu, preferoitu, kysytty, ilman stigmaa oleva hyvä valinta, hyvä hintalaatuisuus, hyvä diili. Ja siihen pohjaa muun muassa Nikki nyt on oman kasvuennusteensa 2028 mennessä noin 6,6% kasvunumeroa, jota ennustaa tässä, että vääjäämätöntä kasvua edessä PL-operaatioissa. Se on siis osa harkintasettiä, kuluttajat on valmiita maksamaan, tässä on Lekkerlandin keissistä, IPLC-seminaarista nostettu esimerkki, että on valmiita siis panostamaan ja kaupat vastaa sitten siihen, että pyritään hakemaan eroa sen ympärille. Kohdistetulla erilaistamisella, haastamalla brändit siinä omassa pelissä, mitä brändit tekee. Ja kuluttajat kokee sen, että private label on yhtä mielenkiintoinen, yhtä vastuullinen kuin brändi tällä hetkellä. On asioita, joissa brändi on parempi ja brändiltä vaaditaan enemmän. Mutta sitten se on asioita, jotka oikeasti niin kuin vastaa sitä, mitä kuluttaja olettaakin brändiltä saatavan ja PL vastaa siitä. Ja mielenkiintoista, kun kaupat panostaa tähän niin paljon, niin on hyvinkin mahdollista se, että kuluttaja kokee brändin jopa heikommaksi vastuullistekijöissä kuin kaupan omat vastuullisuusohjelmaan pohjautuvat ja läpinäkyvät ohjelmat. Tässä näkyy jaettuna Nikin datasta se, että PL-tuotteet odotetaan edullista hintaa, kun taas brändeille vaaditaan enemmän vaatimuksia. Mutta sitten tähän tämä kaupan oma brändipuoli. Kaupan oma brändi, niin sehän yrittää ottaa näistä molemmista hyödyt irti. Katsotaan tätä trendin näkökulmasta. Kuluttajat haluaa itselleen kiinnostavia asioita, ja trenditutkijat aina listaavat ympäri maailmaa erilaisia kiinnostavia trendejä. Mä nyt tein sellaisen radikaalin vedon tähän analyysiin, että otin näistä kaikista, mitä oli esillä, ja mä koitin poimia 3, mitkä mun mielestäni on relevantteja tämän markkinan kannalta, jotka monella tapaa niin kuin realisoituu lähes kaikissa private label kasvusektoreissa ainakin. Ja siellä nähdään sellaisia asioita niin kuin Premio 2.0, sitten tällainen niin kuin hyvinvointi, terveydellinen vaikutus, eli liittää innovointi, ja sitten tämmöinen kokemuksellisuus, snäkkääminen, nopeus. Ja niihin liittyviin asioihin koitan nyt vastata näissä kaikissa alaosioista jälkeen. Eli 3 trendiä tässä nyt sitten läpi. Ensinnäkin Premio 2.0. Paikallisuus ja vastuullisuus osana lisäarvotuotantoa. Nähdään siis se, että Premio on ihan eri asia kuin se oli se, että se olisi se luksustuote. Se Premio muodostuu siitä, että aitous, alkuperä, käsityöläisyys, tuoreus, eettisyys, ainutlaatuiset raaka-aineet on yksi ihan oleellinen asia sitä brändiä. Ja näkyy vaikka tämmöistä niin kuin osta eurooppalaista trendiä osana vastustaen tätä yhdysvaltalaista maailmaa mullistavaa, jopa protektionistista, militaristista maailmaa, missä mennään. Uskotaan, että Euroopassa on toivoa, eurooppalainen valinta, ja pystytään menemään vaikka applikaatiolle valitsemaan kuluttajaa, että mitä voisin valita Coca-Colan sijaan, jos ostan kolaa. Esimerkiksi tämmöisiä vaihtoehtoja löytyy tuolta. Ostetaan siis vähemmän, mutta enemmän, ja ostetaan laadukkaan alkuperään liittyviä. Ja tämä näkyy nyt sitten tuolla PLM-messuilla vaikka nyt niin kuin siitä, että pakkaukselle viestitään siitä erilaisista arvoista, että on niin kuin kaikki brändi jätetty pois ja olla paperipakkauksissa, tai viestitään sitä, että ollaan tosi premium-mustaa, mutta kuitenkin paikallista kiinnostavaa tosi premium-näkökulmasta. Voidaan viestiä sitä, että ollaan niin kokonaisvaltaisesti sarjoja tai tehdään jotain niin kuin ilman mitään lisäaineita. Tai sitten ollaan paikallisia. Ollaan paikallisia, että Lidl on täysin paikallinen tässä vastuullisuussarjassa, joka siitä on. Tai sitten sekoitetaan vaikka Aldin My Way jauhelija, joka oli sielläkin näkyvillä, oli se, että siinä on sekoitettu sitten niin kuin ainesosa, joka tuntuu siltä, että se olisi ikään kuin jauhelihaa, mutta se onkin, ehkä tähän jauhelihan saatavuusongelmaan myöskin ratkaisu, että se itse asiassa onkin kasvisjauheliha, joka sitten tarjotaan markkinoille. Että se onkin jotain ihan muuta, mitä se ennen oli, ja sitten tuodaan sitä kautta omaa vastuullisuutta esiin. Tai näyttelyssä esillä olleet sitä, että on niin kuin käytännöllisyys, kätevyys, artisaanimaisuus, innovaatiot sen ympärillä on paikallista pestobioa ja on kytkettyä niin kuin tofua sekaan, eli on uutta proteiinia, jota aikaisemmin on ollut pestossa sekaisin, niin on laitettu sisään sitä. On käteviä pieniä paloja maistella kasvisruokia, erilaisia asioita, mitä löytyy sen ympärillä ja niin poispäin.
Kakkostrendinä nähdään se, että tämmöinen niin kuin terveydellisyys ja terveyden vaikutus näkyy monessa asiassa, ja siinähän kuluttajat on 42% kuluttajatutkimuksen mukaan huolestunut siitä, että mitäs meidän oikeastaan niin kuin mulle tapahtuukaan, ja sitten on kiinnostavaa, että haetaan siihen ratkaisuja. Haetaan omaan älykkyyteen, omaan toimintaan, omaan elämäntyyliin, omaan hyvinvointiin liittyviä ruoka-aineita. Tiedetään, että se ruoka vaikuttaa omaan terveyteen. Ja sehän näkyy isosti siinä, että katsotaan, mitä tuolla messuilla näkyy, oli se, että proteiini eri muodoissa, proteiini 2.0 voisi sanoa jopa sen tuleminen, että on niin kuin teollista proteiinia, sitten on johdettua proteiinia, ties minkälaisista erilaisista raaka-aineista, prosessien kautta lisäaineet tehdyillä ja koostumusta muokaten tai muuta, mutta löytyy ihan, ehkä messuin yksi avainlause, mikä näkyy melkein kaikilla standilla, oli tuo proteiinikokonaisuus. Kasviksi tuodaan makua ja tuotetaan arvoa, luontaisuus kiinnostaa, kasviksia eri muotoihin paketoidaan terveellisesti, että kasvis säilys pidempään tai se olisi puolivalmisteista tai pidemmälle vietänyt kuitenkin puhdasta. On kiinnostavia uusia mausteita, että todettiin, että kasvishan sellaisena välttämättä ei riitä makuna, se voi olla aika niin kuin yksinkertainen, mutta sitten mausteilla tehdään ne maut, millä saadaan isoja aikaa siitä. Ja kasvipohjaisuus sitten vyöryy tähän kaikkiin kategorioihin. Ne näkyy siis niin kuin leikkeleistä erilaisiin, siis niin kuin leivonnaisiin ja ties mihin, että ollaan joka paikassa mukana kasveilla. Ja lanseerataan sarjoja ja lanseerataan tuotteita ja sen avulla haetaan uusia kuluttajaryhmiä tässä kaikkeensa. Proteiini mukavuutena, take-away-trendinä, johon palaan vielä ihan just, ja siihen liittyvää niin kuin erilaisina patukoina ja muina näkyy vahvasti messujen näyttelyissä ja messukokonaisuuksissa. Ja sitten tällainen superfoodimaisuus, eli siis se, että ikäryhmille, kuten kosmetiikkateollisuus, on tehnyt erilaisia tuotteita, erilaisia tehotuotteita, erilaisia näkökulmatuotteita, ja sitä kautta tuodaan ehkä toisenlaista. Voitaisiin jopa väittää sitä, että tämä ajattelu olisi niin tulossa tosi vahvasti ruokasektorille. Ja sitten ihan tällaista juotavaa, nopeata. Onko se proteiinivettä vai onko se niin kuin jotain super-aivoruoka, nopeata, juotavaa? Onko se sellaista, että se on niin kuin erilaisia shotteja, mitä otetaan mukana erilaisissa muodoissa, erilaisia kasvistuotteita vai minkälaisia tehdä siitä. Mutta ihan selvä asia, että proteiini, jos joku johtaa tällä hetkellä keskustelua hyvin monesta asiasta, mikä tänne liittyy. Ja ihana oli nähdä se, että suomalaiset firmat oli mukana tässä trendissä ja tässä kokonaisuudessa yhdistellen terveystrendiä ja proteiinitrendiä ja uusia vaihtoehtoja. Niin oikean tai pakkasmarjan tuotteet sai paljon kiinnostusta aihepiirin ympärillä ja monen muunkin tuotteet totta kai meidän hienolta standeilta, mitä siellä Suomeen oli tuonut. Ja kolmantena kuluttajatrendin mä nostan nyt vielä tämän kokemuksellisuuden, mukavuuden, elämyksellisen ja helppouden. Ja siinä nyt nähdään se, että jos katsotaan nyt esimerkiksi Daemonin tai niin kuin Mondelezin tutkimuksia snäkkäyksestä tai sitten siitä toimintamallista, mikä tuolla markkinoilla menee, niin nähdään siis se, että tämä nopea, minulle sopiva, mielenkiintoinen, elämyksellinen ruoka, jonka otan mukaan ja nautin sen kautta jostain uudesta minulle tehdystä. Ja näkyy tällä hetkellä jo katukuvassa, että jos menette vaikka Tukholmassa käymään, niin näkyy niin monella kädessä jotain sellaista, mikä ei ole vain ainoastaan se energiajuoma tai vitamiinijuoma, vaan se jotain muuta. Että siellä kokeillaan hakea jotain, mikä on uusia makuja, uusia elämyksiä yksinkertaisella tavalla nautittuna matkalla liikkeessä. Ja sitten sitä haetaan niin kuin mielialaa fiilikseen, itsensä palkitsemiseen, että minä saan ottaa tällaista jotain kokonaisuutta. Ja erityisesti että nuorempi polvi hakee sitä kaikkinensa. Välipalat on sitten kiinnostava alue, että se säilyy budjetissa, että aina löytyy jotain tilaa pienelle elämykselle, pienelle uudelle maulle, pienelle uudelle kokonaisuudelle. Nyt kysymys siitä, että mitenkäs me saadaan meidän tuotanto vastaamaan näihin elämyksiin. Onko se koivumahla-elämys vai onko se kuusenkerkeisesti johdettu juomaelämys vai onko se joku superterveysjuoma, mitä tuodaan Suomesta esiin. Niin tämä onkin mielenkiintoista. Aivan samat megatrendit löytyy muun muassa Mondelezin isosta State of Snacking-analyysistä. Ja sieltä voitte itse tutkia, että mitenkäs näihin vastattaisiin paremmin meidän omilla tuotteillamme ja palveluillamme, mitä tämän ympärillä voisi olla kaikkinensa. Mutta snäkkäys näkyy isona. Ja sen päälle nähdään siis se, että mausteet vyöryy vahvasti tänne kaikkeen. Nähdään se, että aasialaiset maut, eksoottiset maut, yhdistelmämaut, muut näkyy tosi vahvasti tuolla messuilla kaikessa, mitä sillä oli. Että Aasian mausteet inspiroi jopa sitä, että minkälaisia sarjoja tehdään ja mitä tuotteita tehdään sen ympärillä. Jopa tuommoisia lollipoppeja, niin kuin tuossa näkyy sen ympärillä, että on tikkareita, jos on makuja ja katkaravuista tehtyjä. Ties mitä saatavilla.
ja mukaan otettavaa ruokaa poucheissa. Melkein mistä tahansa muodossa, melkein mitä tahansa niihin oli työnnetty niihin poucheihin. Että helppo kassiin laitettava säilyvä tuote, lämpimässä säilyvä, josta sitten voidaan snäkkäillä jotain. Ja näkyy ihan myymälöissä joka lähtöön, eikä todellakaan vaan lastenruokina, vaan löytyy kaiken maailman ruotsalaistenkin tuomaa ja inkiväärishottia mukaan reissuun, että mistä tahansa voi ottaa tuolle shotin mukaan kätevästi. Eksoottisella mauilla, erilaisilla tavoilla esitellä näitä snäkkejä, mitä voisi jossain syödä jonkun kanssa, juoman kanssa. Jopa jäätelöä, jopa herkkuja, tosi kevyitä pakkauksia, erilaisia lämpösäilyvää jätskejä ja muuta. Mielenkiintoisia asioita tämän kulutustrendien ympärillä.